Tuleeko luumupuu? Takka tulee. Mennäänkö tekemään video Viheraho suihkussa? Tehdään vaan. Ensi kerralla. Ensi kerralla. Onko se kerros palautunut ihon pinnalle jo? Mikä kerros? No se suojaava kerros. En mä sitä tiedä. Ettekö te muista? Ai niin saatana, niin. Kyllä. Tehän mainostitte sitä. Nimenomaan. Rontti, lähdetäänkö kotiin? Elä hypi. Se haluaisi leikkiä teidän kanssa. Rontti, miksi sinun pitää hyppiä? Mä huomasin tänään Rontin etutasolla. Siellä oli joku purukuni ja saatana pitää leikata koko vitun lumppi vittuun. Ai mihin mä saan mahtumaan sen? Niinkö? Mä vein tänään romua pois kuule. Onko nää paluukorva? Vahinko kävi, että tuli tollanen tavalla täällä kyytiin. Pitäisikö meitä jatkaa sitä kuuluisaa matkaa? Mehut tonne. Hei, me taidetaan jatkaa kuule matkaa. Joo. Kiitos kuule sulle ja korkeimman siunausta. Teille myös. Hei hei. Hei hei. Sä haluat varmaan kuvata, kun tää niistä lähtee todennäköisesti viimeisen kerran tästä paikasta. Sutiiko? En mä viitti. Eikö tuolta päässyt pois? Joo, tekee uudelleenkin tuonne tielle. Niin. Tää on luultavasti viimeinen kerta, kun tää auto pääsee. Ei se mitään. Miltä tuntuu? Hyvältä. Palataan. Joo. Moi. Moi.